Eipä hei. Ollaan tultu tosiaan Resusammokon tuvalle mennään. Oli ajatus olla yötä siinä, vaikka se on nyt päivät paljon. Meillä oli tuossa vaihtoehtojakin muita, mutta siellä oli sillä, että ei päästy tietä ajamaan eteenpäin, kun ei ollut aarattu. Jätettiin tuonne 3 kilometrin päähän. Joo, meillä on sukset ja tuo ahkio mukana, mutta sillä suksilla nyt on ihan turha hiihtä. Paremmin tulee tuo pikku ahkio, paremmin tulee, kun kävelee nää kantaa nämä hanget ihan täysin. Että sinne oli ajatus mennä ja meillä oli hyvä keli tässä joku aika sitten. Täällä ei tuu yhtään, taisi olla tuuli vähän ja ei satanut lunta, mutta rupesi sattaa lunta, mutta ei tämä nyt mitään haittaa. Tää on ihan kohtuukeli vielä. Pikku lämmin kerkes tullakin tuossa kun käveli. Joo. Niin lähdetään kävelemään tonne eteenpäin, katsotaan sitten minkälainen. Mä oon aikaisemminkin käyty siellä, niin on se kyllä piti olla. Meillä on aikaisemminkin videota tehty siitä. Käydään vilkaisemassa vähän ja katsotaan miltä se suo näyttää näihin aikoihin. Eli ollaan huhtikuun loppupuolta nyt. Eli 24 vuosi. Lähdetään eteenpäin Leppäseen. Ollaan Sammakkosuon luontopolulla. Matkahan on älyttömän pitkä, lähtee tuosta ja menee tuonne tuvalle. Eli tuossa näkyy Resusammakolla. Tuosta lähetään ja menee tuonne. Olvassuon luonnonsuojelualue. Tää on hieno paikka. Tää ei ole varmaan kuin parisen vuotta vanha, eli tää on tosi valoisa tää tupa, että joka puolella on ikkuna on. Hirviän lämminhän tämä ei oo, eli se tuo lämpö vastaa sen aikaa mitä se tuossa avotuulella vastaa ja sitten tässä on tätä lasipinta-alaa niin paljon. On tuo 10 senttinen hirsi, niin se ei hirveästi pidä ja sitten toisekseen meillä on kaikki nuo yläosat on auki tuolta. Eli sen takiahan se on päivätupat ei hirveästi ole retkeily. Mutta meillä on nyt 4-5 astetta pakkasta ja niin oli viimeksikin, niin erittäin hyvin kyllä tareittaa. Että jos katsotaan tuonne ulos, niin kuin mä sanoin, että siellä on kangasta on paljon, niin sitä on aika paljonkin itse asiassa. Ja tuolla näkyykin tuo suot, että ne on ihan jäässä. Nämä on aika veteliä nämä suot täällä ympäriinsä. Eli Olvassuo. Iso suo, tosi iso suoalue. Eli ollaan tämmössä vähän niinku liemekkeessä tässä ja lintutorni tulee sitten niinku tuonne periaatteessa tuonne päähän. Käydään siellä jossakin vaiheessa. Vähän aikaa istaskelua tässä ja lähdetään sitten liikenteeseen. Eli mikä meillä on agenda tänään, niin me vähän nautitaan tuosta ulkopuolella olevasta luonnosta ja hiljaisuudesta ja ei ole päästy pitkään aikaan tekemään sitä. Ja sitten tehdään tuossa jossakin vaiheessa tehdään ruokkaa. Vielä meillä ei ole nälkä. Jonkun ajan päästä keitellään kahvit ja käydään sitten tuolla ulkoilemassa. Kello ei ole vasta tosiaan 2.
On täällä ihmisiä käynyt, eikö? Aika paljon. Herran jumala, että se oli nyt mä muistan, että se oli vähän huonot portaat. Ei mullakin ottanut jättämään tuohon tasanteelle. On muuten huonot portaat. Niin ja sitten jotenkin semmoset, ettei ne oikein jalolle passannut. Tosi huono. Hyvä, kato alas. Näkyyhän täällä. Resushomma. Huomenta olemme aamupalalla. Yö meni mukavasti. Mikael oli vähän patja vissiin jonkun verran vuotanut. Mulla ei ollut mitään probleemaa. Minkälainen myrkky se on? Herra Jumala, suloinen myrkyn keittäjä. Eikö se ollut Paslilla semmoinen kirja? Ei. Tai ei teidän tässä tapauksessa olla suloinen niin. Myrkkyt se on kuitenkin keittänyt. No ei kyllä tämä kahvista mennä. Ihan hyvä. Se oli vähän jumis. Kyllä sieltä tuleeko. No niin, kato nyt. Ei tarvitse 14 kertaa. Ei. Ilma on paljon parempi nyt. Se jopa näyttää välillä, että se näyttää aurinko. Heti tulee
niskat kyllä kipiäksi, kato. Ei ole normit. Tässä kohta ruvetaan pakkaamaan tavaroita ja lähdetään kävelemään. Ei hiihtämään, vaan kävelemään. Tuli tämmönen hiihtoreissu meillä tästä. Aika paljon sakkoja sain tähän yhteen kuksaan näkemään. Tiedän, että kaikki No niin, tuo suo-osuus oli niin lyhyt, niin siitä tultiin. Kestää kävellä joka paikassa. Nyt lähdetään, me ollaan tien vieressä. Tuossa on tuo kyltti, mistä kesäaikaan löytyy. Näkyykö se tuolla? Kesäaikaa löytyy. Tässä ei tosiaan pystynyt, kun tuossa ei oo aurattu tätä parkkipaikkaa, niin autoa saatu, niin jouttiin jättää tuonne jonkun kilometrin päähän, mutta sehän ei meitä haittaa. Me lähdetään nyt kävelee se pätkä tästä. Toivottavasti siellä portteja laitettu kiinni. Ei minä usko. Autolle päästi. Ei siinä 4 kilometriä oikein ollut. Niin se tuntuuko tuota tienverrusta menee. Eikö se ole periaatteessa? Mutta kantaa kyllä hyvin. Niin tekee. Joo. Semmonen reissu oli nyt tämä tämmönen pikku käänti tuolla resusammakolla. Vähän että pääsi luontoon. Jos tykkäsit videota, niin peukuttele ja kyllä kanava, jos siltä tuntuu. Seuraavan videon merkeissä sitten nähdään. Heippa!